tuli ihan hirveet tärinät joka auto kerran, niin tää otan rauhoittella rajoja. Se on makea ajata niin ihmeen täydellisesti tulee kautta. Mistä sä makea ajat? Mistä se on? Onko se oikea laita paras? No niinhän sitä luulis. Joko tässä on tämmönen... Nosta. Mitä? No kaivaa aika monen. Eri mieltä. Aika nokkaa. 6 ja 10.